herrat, järvien, metsien, maa, alkaa Virtain laulu. Mutta runoilijan ylistämien kauneusarvojen lisäksi metsä on Virtain talouselämän selkäranka ja vesistöt se valtasuoni, jota myöten suurin osa täällä tuotetusta puutavarasta ui kohti maailman markkinoita. Niukka olisi viljelijän leipä metsättömällä tilalla, karujen, kivikkoisten peltojen turvin, pienimmillä tiloilla toimeentulo mahdotontakin, ilman metsätöistä saatavaa lisäansiota. Olemme suuressa kiitollisuuden velassa niille miehille, jotka yli 4. vuosisata sitten perustivat Virtain metsänhoitoyhdistyksen, ymmärtäen, mitkä mahdollisuudet piilevät Virtain laajoissa, maaperältään tuottokykyisissä metsissä. Heidän työtään jatkaa yhdistyksen nykyinen hallitus, pohtien tässä kevät- ja kesäkauden toimintasuunnitelmaa. Piirimetsänhoitajan perusteltu ehdotus on hyväksytty, OH:n kokenut nuija paukahtaa, sihteeri sorvaa pykälät, ja niin on yhdistyksen 4 neuvojalla taas tiedossa hikiset, pitkät työpäivät. Sangot ja ruiskut autoon, ja pian ryöhäävät eri puolilla pitäjää taivaalle valtaisat sauhut. Tuulen alta sytytetään alueen reuna, jotta tuli vastatuuleen hitaasti edeten tarkemmin polttaa risut ja sammalen. Tulihan on hyvä renki, mutta huono isäntä. Varotoimenpiteistä huolimatta joutuu kulottaja useinkin raivokkaaseen lähitaisteluun riehaantuneen renkinsä kanssa. Ruuan loputtua tuli tasaantuu, jääden kytemään lahopuihin ja kantoihin, vaatien yhä vartiointia, mutta tuli on tehnyt suuren palveluksen saattamalla maan uudistumiselle otolliseen kuntoon. Kuivilla kankailla kulotus on varmimpana, halvin maan valmistamistapa sekä luontaiseen uudistukseen että kylvöä varten. Paremmilla mailla on edullista uudistaa mäntykin istuttamalla, ja lihavilla, ruohottuneilla alueilla kuusen istutus on miltei ainoa keino taimiston saamiseksi. On vain muistettava 3 seikkaa: kunnolliset taimet, huolellinen työ ja sopiva aika. Virtain koululaiset sen jo muistavatkin ja paljon muutakin, sillä he ovat seuranneet kouluissaan yhdistyksen toimesta annettua metsänhoidon opetusta, olleet mukana retkeilyillä, neuvojain ja opettajainsa johdolla. Leimauskilpailut päättävät talvisen opiskelun, ja niissä sitä silmätarkkana yritetään hyvää tulosta koulun ja omankin kunnian puolesta. Paljon on opittu, sillä parhaiden pistemäärillä olisi pitäjän leimausmestaruuskilpailuissa sijoituttu aivan kärkipäähän. Eipä ihme, jos suu on messingillä palkintoja jaettaessa. Opettajankin saatua palkintonsa hajaannutaan kotinurkille jatkamaan opintoja luontoemon opastuksella. Ja kuinka terhakasti männyntaimet kurottavatkaan kerkkäänsä kohti aurinkoa. Kuhisten kasvaa myös kuusikko istuttajansa iloksi ja hyödyksi. Koivu kuuluu ehdottomasti suomalaiseen maisemaan, joskin sen arvo teollisuuden raaka-aineena on nyt laskenut. Nopea kasvu korvannee hintaeroa. Lehtikuusi on tulokas metsäpuittemme joukossa. Se viihtyy täällä hyvin, kasvaa nopeasti, mutta sen käyttö- ja menekkimahdollisuudet ovat vielä selvittämättä. Aikaisemmin tehtyjen taimiston harvennusten ohella ovat niin sanotut risusavottatyöt metsikön tulevaan kehitykseen eniten vaikuttava toimenpide, sillä nuorella iällä on puiden kasvuhalu kiihkein. Käyttäkäämme tätä ominaisuutta hyväksemme. Vain parhaat, voimakkaat ja hyvärunkoiset puut saavat jäädä kasvamaan, muut armotta lyödään maahan kuluttamasta maaperän ravinnevarastoja. Risusavutta alueilta saatava polttopuu useinkin korvaa töiden aiheuttamat kustannukset. Seuraava vaihe, harvennushakkaukset, antavat jo rahatulojakin. Ne on ennakolta hyvin suunniteltava, leimaus toimitettava ja palstatiet merkittävä. Neuvojat tavallisesti joutuvat nämä työt suorittamaan, mutta hyvin monet metsänomistajat kykenevät ne itsekin pätevästi toimittamaan neuvojain ohjeiden mukaan. Näin puusukupolvet vaihtuvat. Siitä kuinka nopeasti kykenemme siemenestä tai taimesta kasvattamaan metsän hakkuukypsäksi, riippuu metsätaloutemme kannattavuus, samoin myös siitä, miten taloudellisesti kaato- ja ajotyöt voidaan suorittaa. Geaser Lakkius Oyn toimesta on ryhdytty ennakkoluulottomasti kokeilemaan traktorin sopivuutta
suoraan metsäpinosta tapahtuvassa ajossa. Palstatiet on kesällä leimauksen yhteydessä suunniteltu, hakkuumies on raivannut ne, ja kun telaketju traktorilla tiiviiksi painettu lumi on jäätynyt, kestää se hyvin traktorin ja suurenkin kuorman painon. Valtatie, tässä näkyvä polannetie, tehdään samalla tavoin. Vaikka sen hoito vaatii erikoislaitteita, lanaa ja avorumpuista jyrää, joiden hinta vielä on suhteettoman korkea, tulee se kuitenkin huomattavasti halvemmaksi kuin tavallisen tien auraus ja hoito, puhumattakaan perustamiskustannuksista, jotka polannetien osalta ovat vain murto-osa normaalitiehen verraten. Nyt kyseessä olevassa tapauksessa ajo tapahtuu maantien varressa olevaan välivarastoon, jossa toimitetaan pyöreän tavaran kuorinta, mutta matkan ollessa alle 10 kilometrin kannattaa ajo suoraan rautatien tai vesistön varteen. Joissakin tapauksissa tämä kannattaa tehdä vielä paljon pitemmiltäkin matkoilta, esimerkiksi silloin, kun traktorin kuorma voidaan purkaa suoraan rautatievaunuun. Myös kesällä liikennekelpoisen metsäautotien rakentaminen kannattaa. Tämänkin Ohtolan Viitalantien kustannukset korvasi jo ensimmäisessä kaupassa saatu korkeampi hinta. Autoniputus, niput autosta veteen, tässäkin saadaan jo yli 100 markan säästö kuutiometriltä. J.V. Enqvist Oy, jonka tehtaat sijaitsevat vesistön äärellä, on erikoisesti kokeillut ja kehittänyt vesikuljetusmenetelmiä. Monia erilaisia niputuslaitteita kokeilemalla on saatu kehitetyksi malli, joka on tehokas ja käyttökustannuksiltaan halpa. Niinpä nykyisin valtaosa mainitun yhtymän käyttämästä paperipuusta pitkinä nipputookeina ui hinaajain vetäminä jalostuspaikkaansa Lielahteen. Metsänomistajain on syytä ilolla tervehtiä näitä kustannusten alentamista tarkoittavia toimenpiteitä. Tietäähän se osaltaan parannusta kantohintoihin. Halot ja muu uittoon soveltumaton pinotavara lastataan proomuihin. Täytyy siinä olla miehillä ruista hihassa, kun kärryyn pinotaan puolen kuution kuorma ja niitä kymmeniä päivässä kuskataan perille. Mutta eivätpä ne ajatuksen voimalla veteen vieri nämäkään pöllit, vaan tosi mielessä sitä siinäkin on heiluttava. Vasta sitten, kun keväinen virta kiidättää tukkeja kohti väljempiä vesiä, nähdään reipas tukkipoika omassa elementissään. Virtain kuuhuvia koskia lasketellessa hankittu taito on niin korkeata tasoa, että valtakunnallisissa tukkilaiskisoissa virtolainen on vallannut toisen sijaan. Ei kaikkia tukkeja sentään tarvitse viedä muualle sahattaviksi. Tässä kuvatun 2-raamisen huvilan sahan lisäksi virroilla on 3 pienempää vientisahaa. Niiden merkitys työnantajina on huomattava, puhumattakaan niiden vaikutuksesta terveen hintakilpailun ylläpitäjinä. Metsänomistajain kannalta olisi toivottavaa tämänlaatuisen yritteliäisyyden menestyminen paikkakunnalla. Onpa sillä yleisempääkin merkitystä, valmiin sahatavaran hinnasta työpalkkojen osuus on runsaasti puolet, joten jokainen täällä valmistettu sahatavarastandardi tietää yli 20 000 markan työpalkkatuloa oman kunnan väestölle. Näin metsätalous eri yrityksineen on, ei yksin metsänomistajien, vaan koko kansan asia ja työmetsien hyväksi yhteinen tehtävämme. Kehityskelpoisten metsiemme tuottoa voidaan sopivin toimenpitein vielä tuntuvasti korottaa. Kun kerran on kysymys ehkä 100 miljoonista markoista, eikö ole järkevää ryhtyä toimenpiteisiin heti? Työn onnistumiselle välttämätöntä on pätevä johto ja ennakkosuunnitelma. Tässä tarjoaa apuaan Virtain metsänhoitoyhdistys neuvojainsa kautta.